siellä on kuulemma tullut todella paljon lunta ja tuullut. Ja se on just aiheuttanut tämän viiveen tähän lentoonkin, että siellä on ollut vaikeuksia pitää sitä jäistä kiitorataa puhtaana. Kello 9 nousee kone, niin on ollut vähän perhosia vastassa ja viime yönäkin muutaman kerran tuli herättyä, että meillä on erittäin hyvää seuraa tällä matkalla. Siellä on Brittien kuninkaalista, että prinssi Harry on mukana. Sovittiin just Pekan kanssa, että me pannaan pata istumaan prinssin viereen, niin siitä ei juttu loppu. Tuli kun otettiin ahkiot esiin, siellä joku 3 sukseen, eli puolet löytyy. Haetaan tavarat ja sen jälkeen laittaa teltat pystyyn tuohon ja ruvetaan pakkaamaan. Meillä ei ollutkaan mitään mestaa, missä voitais tuulensuojassa pakata, niin ruvetaan tossa pihalla. Tuulee vähän ulkopuolella. Me odotellaan edelleen lentoa sinne meidän vuorelle ja nyt ainakaan nähdä kauhean hyvältä, mutta huomenna joskus 12 tunnin päästä, niin voi olla, että nyt päästään menemään. Tosiaan kun on tällaiset hauskat töppöset viime keikalla, niin oltiin myrskyssä ja haaveiltiin sivilisaation elämästä, niin Pata pitäis mulle tommoset hauskat naamat. Tai itse asiassa tää oli semmonen pieni konflikti. Toisessa töppösessä on tommonen Jannu, joka chiikailee toista töppöstä, jossa on tommonen daami, jolla on aika hyvät daisat. Matti ja Maija Nossa. Lalalala. Pääsiskö vähän kyytiin? Ei pääse. Hyvät daisarit sulla. Helvetti. Jatkuu huomenna.